Ja tänään me valmistetaan pataattikeittoa käyttäen aitoa kermaa. Tähän mä oon valinnut pataattia noin 750 grammaa ja mä oon kuoret ottanut pois ja viipaloinut niitä vähän pienemmiksi paloiksi, niin nämä pahdetaan uunissa, eli ne tulee kivasti ja helposti. Pataattien lisäksi tuohon tulee yksi keskikokoinen sipuli. Mä pistän sitäkin vähän pienemmäksi palaksi. Kaikki laitetaan tähän uunipellille. Ja sitten vähän tuolta juuresmaailmasta tommonen keskikokoinen porkkana. Kuore pois ja vähän pienemmiksi paloiksi ja sekin siihen uunipellille. Ja nyt vähän maun mukaan voit lisätä myös valkosipulia. Mä itse laitoin 3 kynttä. Ei tullut yhtään liikaa, eli voi laittaa vaikka vähän enemmänkin, jos valkosipulista tykkäät. Extra neitsyt oliiviöljyä aika reilusti laitetaan tähän näitten pintaan ja laitetaan pikkasen vähän jo mausteita tässä kohtaa. Mä laitan suolaa ja sitten laitetaan vähän mustapippuriakin, rouhitaan siihen pintaan. Varsinkin toi mustapippuri, kun se siellä uunissa pikkasen paahtuu, niin maku vähän tulee lempeämmäksi siinä kohtaa. Ja nyt ei kannata pelätä. Kädet sekaan, hierotaan jokaiseen palaan sitä öljymausteseosta. Ja uuni me laitetaan 175 asteeseen. Ja nämä saa paahtua siellä semmoset 45-60 minuuttia. Laitetaan vaikka tunniksi. Tunniksi niin varmasti tulee kypsää. Ja sitten me aletaan valmistelemaan myös meidän kasvislientä, eli otetaan 1 kasvisliemikuutio ja 2 desiä vettä. Ja nyt meidän kasvikset tuleekin tuolta uunista ja lisätään ne tämmöiseen kattilaan, missä aletaan soseuttamaan niitä. Totta kai jos sulla on joku blenderi, niin laita ne blenderiin, mutta mulla on tämmönen käsisoseutin. Eli mä lisään ne tohon kattilaan ja sitten laitetaan kasvisliemi sinne mukaan, niin siitä saadaan sitten semmoista vähän pohjamakua myös tähän meidän keitolle. Mulla meni suurin piirtein tommonen 3-4 minuuttia, kun mä tuolla sauvasekottimella tai tuolla käsisurruuttimella sitä pistin soseeksi, mutta riippuen sun laitteistosta, niin ei kannata kiirehtiä tässä kohtaa. Kannattaa tehdä siitä oikein pehmeää ja samettista. Ja tässä kohtaa otetaan myös sitten se meidän kerma, jolla vähän pehmennetään tätä makua. Tämä olisi itse asiassa tässäkin kohtaa jo aika hyvää, mutta se kerma viimeistelee tän, eli 2 desiä kuohukermaa. Ja tää on erinomainen paikka alkaa lisään muita mausteita, eli varsinkin suola. Me laitetaan vähän chiliä, juustokuminaa tähän, eli tätä voit maustaa ihan vapaasti oman maun mukaan, mutta suolaa mulla tuli yhteensä noin 10 grammaa. Chiliä, mulla oli aika tommonen mieto mauste tossa chilinä. Pikkasen tuo lämpöä. Ja ripaus tosiaan juustokuminaa. Mun mielestä juustokumina sopii ton pataatin kanssa erinomaisesti. Ja sitten se kaipaa vähän lämpöä, eli otetaan hienoksi jauhettua mustapippuria. Tätä voi laittaa 2-3 grammaa, eli semmonen puoli teelusikallista yhteensä. Ja sitten liesi vähäksi aikaa päälle. Aletaan pikkasen lämmitteleen tätä ja maut tasaantuu siinä lämmityksen aikana ja sittenhän tää on valmis tarjoltavaksi. Ja tähän voi laittaa vaikka ranskan kermaa eli crème fraîche ja pieni nökäre tohon keiton päälle. Tuo pientä semmoista lempeää hapokkuutta, ehkä se ranskan kermakin siihen makuun ja vaikka leipä, niin avot. Tsekkaa resepti, olipa hyvää nettisivustolta.